Tervehdys jälleen Volvon kimpussa, mutta eri Volvon kuin viimeksi. Nyt on V60 ja tässä on semmonen homma, että täällä alla on pikkusen ihan pieniä ruostealkuja tuolla, mistä nostetaan autoa noissa nostokohdissa ja sitten tuossa helmassa muutenkin. Nyt ne on vielä sen verran pieniä, että ne vois saada otettua kiinni. Tämä videon aihe on oikeastaan se, että miten otetaan tää sivulista irti. Mä etin YouTubesta ja netistä todella monesta paikasta ja mistään ei löytynyt ohjetta tai videota ja koitetaan saada se nyt irti ja jos se onnistuu, niin tästä voisi sitten tulla video, jossa se näkyy sitten, että miten se irrotetaan. Että jos joku muu on miettinyt samaa hommaa, niin koitetaan tehdä semmonen. Koitetaan saada se ehjänä irti. Mä en niitä maalauksia ja ruosteen korjauksia kuvaa, kun siinä on niin monta mielipidettä, kun on miestäkin ja menetelmää. Mä laitan ne miten laitan, mutta koitetaan saada tästä helmamuovin irrotuksesta ja kiinnityksestä video. Tuolla alla on sen näköiset tommoset muoviset klipsut. Näkyyköhän sieltä? Noista voisi äkkiä päätellä, että sitä pitää työntää tuollain pituussuunnassa tuota muovia, mutta mä oon tuolla toisella puolella sen verran harjoitellut, että mä tiedän, että se ei lähde sillä lailla. Se on vähän harhaan johtava tossa ja se helposti rikkoo ne klipsit sieltä sisältä. Sitä ei avata sillä lailla. Tää alkaa silleen, että otetaan tosta 3 ruuvia pois. Tosta lähtee tuo muovisuoja irti, mikä on tossa kiinni. Ja täältä etupuolelta sama homma. Tommonen pieni lipari tuolta irti ja ne ensin. Ja sitten aletaan ottaa tätä itse muovia irti. Ja nyt on tosta irti toi muovi. Ja sama homma, tuosta lähti 2 ruuvia ja sitten siellä on tämmöset tapit. Ne on ihan vaan vetämällä tuosta pois. Sitten aletaan irrottaa tätä muovia. Ja sen pitäisi lähteä niin, että täältä alareunasta nykästään niinku alaspäin ja ulospäin. Eli se taittuu niinku näin pois sieltä. Nyt tää alareuna on täältä niinku näkyy, niin se on irti. Se on irti ihan tonne eteen asti. Ja sitten alkaa se vaikeampi vaihe. Eli täältä välistä, tossa on tuo sauma, niin sitä rautetaan. Ja siellä on semmonen muoviklipsu, joka pitää sitä kiinni. Ja sitä varten mä hain semmosen työkalun, semmosen muovilistan, jolla voi niitä klipsuja irrotella. Näitä kun lähtee vääntelemään, niin täytyy olla hyvin varovainen, ettei halkasis näitä, niin mä annan sille maltillisesti pikkusen lämpöä tohon ennen kuin mä alan sitä irrottelee, että se nyt se ei ole ainakaan ihan jääkylmä. Sen verran lämmitetty. Sitten täältä pitäisi päästä tonne väliin. Tuolla näkyy tommonen nasta, keltainen tausta. Se pitäisi saada sieltä varovasti nouseen ylös. Jos on musta ja keltainen kohta, niin se musta pitäisi saada siitä keltaisesta irti. Eli siellä on semmoinen keltainen pohja siinä nastassa ja sinne menee semmoinen musta tappi sisälle, niin se tappi pitäisi saada nousemaan nyt varovasti alasta ja tästä vetämään. Nyt lähti toi ensimmäinen tosta. Näkyisikö se tuolta, jos se tappi nousi. Siellä on 2 vierekkäin noita keltaista tappia. Toinen nyt nousi tuolta jo ylös. Kuuluu ikävä ääni, mutta kyllä se lähti ihan oikein auki. No, joo, eli kumpaa sä kampasit? Tämän puolimaista. Sen puolimaista. Nyt kato, tuo tappi tuli siihen eteen. Niin siihen ei yllä. Niin, sitä on millään päästä. Se on niinku mutkan takana. Niin. No niin, onkin herkullinen. Mutta tommoset. Eli noin mustat tapit oli noissa keltaisissa pidikkeissä. Ja sitten tuossa keskellä on tommonen valkoinen tappi, joka menee tuohon isoon reikään. Niin nuoko saa varovasti vedettyä ulos, niin ollaan voiton puolella. Ainakin vielä tuo klipsi on ehjä. No niin, nyt tuo mielestäni hankalin kohta on irti. Sitten täältä kun jatkaa varovasti tätä listan rauttamista, niin tuolla näkyy semmosia mustia, vähän erinäköisiä klipsejä. Tossa just kameran alla on semmonen. Ja niiden pitäisi lähteä siitä, kun varovasti vetää, niin
yksi kerrallaan lähtee täältä takaa vaikka eteenpäin ja niin niiden pitäisi lähteä siitä irti. Yritetään. Mulla on tämmönen muovilasta nyt tässä, että ei tulisi jälkiä pelteihin. Ja tosta varovasti väännetään ulospäin, taivutellaan. Noin, aika kova ääni kuulu. Mutta taisi lähteä ihan oikein tuolta sitten tonne eteenpäin. Niitä lähtikin saman tien jo useampi irti. Sitten mennään tänne eteen ja jatketaan. Jatketaan täältä, mistä on vielä kiinni. Pitää seuraava kohta täältä. Oho, nyt se lähtikin sitten kokonaan. Se näköjään lähtee aika... Sitten kun se lähtee, niin se kans lähtee. Katsotaan kohta, että montako klipsiä on hajalla. Ja miten se täältä eestä oli vielä kiinni. Noin. Eli nyt on irti. Eli niin vaikka nämä toisen näköiset klipsit näyttäisi, että sitä pitää niinku liikauttaa tuota muovia, että se on tolleen pitkä reikä ja sitten se tuli siitä läpi, niin se ei mene sillain, koska nämä toiset klipsit, mitkä on täällä toisessa reunassa, niin niissä se pitkä reikä, eli tämä klipsi irtoaa niinku tohon suuntaan ja tämä toinen klipsi irtoaa tähän suuntaan. Niin sitä muovia ei voi liikuttaa ees taas tossa, vaan se täytyy ottaa tolleen niinku varovasti vetämällä irti. Ja nyt jos tarkastellaan tuhoja, tuo ehjä, tuosta meni tappi poikki, tuosta meni tappi poikki. Tuossa on vielä ehjä tappi. Tuossa on ehjä tappi, tuossa on ehjä tappi. Noi on ehjät. Nämä näyttäisi olevat tämmöistä kannakkeesta, ei ole yksikään mennyt rikki. Ja niin kuin näkyy, niin no täällä ei ole ihan toisella puolella oli paljon enemmän kuraa ja moskaa, niin. Mut puhistellaan noin hienosti hyvin ja jospa me saatais tää ehjänä vielä takaisinkin. Nyt on helmaan laitettu massaa ja koitettu vähän korjailla pieniä ruosteja alkuja. Seuraavaksi pitäisi alkaa taistelemaan tuota helmamuovia taas kiinni. Ja tässä muovissa on tosiaan pari näitä tämmösiä klipsuja mennyt rikki. Eli tosta puuttuu ja tosta ja ollaan tuolta netistä tilattu semmonen setti niitä, niin kokeile löytää siihen semmoisen, että sen saisi sillä pysymään kiinni. Ne ei ole just oikeanlaisia, mutta siinä oli aikamoinen valikoima, niin jospa sitten joku löytys. Noihin kahteen mä vaihoin uudet, eli nuo on nyt tuossa uudet. Näitä mulla ei ollut. Näitä olisi ollut, mutta nämä on kaikki ehjät, mutta nuo on yllättäen 3 erilaista. Niin tuota mitä mulla just ei ole, niin niitä tietenkin 2 meni poikki. Kuinkas muuten? Niin. Mä nyt koitan saada tämän paikalleen noilla netistä tilatuilla random setillä olevilla pidikkeillä. Näyttää siltä, että nämä 3 etumaista näistä niin ei tartu enää ollenkaan näihin. Tuolla hakkaa tyhjää, nyt tuolta tuo kantarikki näkyy tuolla taustalla. Ehkä en tiedä näkyykö videolla, mutta niin, pitää koittaa näihin löytää joku korvaavat. Kokeillaan ensin tommosella, missä on tommosia väkäsiä vaan, että jos ton sais painamalla tonne. No ei oikein hyvin pysy, heiluu edelleen. Ei hyvä. Sitten kokeillaan seuraavaksi tämmöstä, missä on ensin tommonen niinku sisusta tai tommonen, miksi sanotaan aluslevy, joka pukataan sinne ja sit siihen tulee tommonen tappi sinne sisään, niin katsotaan. Olisiko tästä mihinkään, saako sitä menemään tonne?
Tappi meni, alusta. Sitten jos sais tuohon. Ainakin se on. Se oli ainakin. Tää on parempi. Nyt pysyy jo paljon parempi. Nyt se meni vasta paikasta. Se on tiukka. Parempi kuin nuo alkuperäiset. Noilla mä laitan ne loput. Nyt on kaikki ruuvit täältä kiinni ja eestä kans. Ja tää tuntui jäävän ihan jämäkästi tähän paikalle. Et nuo tommonen setti, missä on erilaisia noita muovipidikkeitä, niin niistä 2 sattui passaamaan tuohon niin justiin täydellisesti, että se jäi varmaan lujemmin kiinni kuin mitä se oli alun perin. Tää on ihan tukevasti täällä nyt. Semmonen helman tuunausvideo tällä kertaa nyt. Ei muuta kuin seuraavaan kertaan. Se on moro.